Terve taas täältä projektalta ja nyt olisi lanseeraamisten aika. Eli monesti näissä videoissa mä olen puhunut täällä tietenkin kollegoiden kanssa niin puupuolen asioista, mutta me ollaan hyvin vahvoja myös tuossa lasi- ja alumiinipuolella ja tässä on Heikki Virta, meidän lasi- ja alumiinipuolen koneiden myyntimies, tuotepäällikkö. Terve Heikki. Morjes vaan, morjes vaan. Ja nyt meillä on teille todella mielenkiintoisia uutisia. Ollaan toki puupuolella vahvoja, Homagin ja Altendorfit ja tämmöiset näin muuta, mutta esimerkiksi alumiinipuolella meillä on tää puupuolen Homag eli Elumatec myynnissä, mutta ei tänään siitä, vaan enemmänkin lasi-alumiinijuttuja. Eli meillä tulee tämmönen uusi päämies, tai on ollut jo hetken aikaa muutama tarjous on tehty kuin Turo Mas. Mitäs Heikki siitä? No Turo Mas on tommoinen espanjalainen valmistaja ja ovat keskittyneet pelkästään noihin niin lasin leikkaukseen ja varastojärjestelmiin, että eivät tee muuta. Että ovat siinä erikoisosaajia, eli löytyy lami, leikkuupöytää ja loutti leikkuupöytää ja sitten varastojärjestelmät ja ihan murtopöydät ja saadaan ihan täysautomaattinen linjakin toimitettua heidän kauttaan, että löytyy loppuun asti kaikkea. On. Ja yläpään siis hyvinkin laadukasta, pieniäkin löytyy, mutta hyvin laadukas, että kilpaillaan näiden Heklan ja muiden kanssa siellä. Kyllä, siis yläpään laitteet. Joo. Sitten on toinen tällainen on Skill Glass. Tässä on tämmönen, tulee mieleen tää logo Skill Glass tämmönen. Skill Glass on tosiaan italialainen valmistaja ja he ovat erikoistuneet pelkästään CNC-koneisiin ja hiomakoneisiin ja pesukoneita tekee myös, eli saadaan täys linja sieltä niin pesukoneineen päivineen ja ei tule ongelmia sitten niin yhteyksien kanssa, että ne saadaan koko paketti sieltä ja on niin paljon vaihtoehtoja, siellä on niin eri tasoisia koneita ja vähän tarpeen mukaan ja kapasiteettitarpeen mukaan, painon mukaan räätälöidään sitten semmoinen oikein kokoinen kone. Ja tulee Pohjois-Italiasta, mutta sanotaan, että erittäin laadukas toimija kyllä. Kyllä, että löytyy TSH-hiontaa ja löytyy KRH-hiontaa ja löytyy CNC-konetta, missä on sitten hyvin paljon hiontakapasiteettia myös, että saada yhdistetty CNC-kone, eli kaikennäköiset poraukset ja jyrsinnät sun muut, plus sitten vaikka TSH-hiontaa siihen samaan koneeseen. Ja todella tehokkaita vehkeet löytyy. Kyllä. Sitten on kolmantena hyvinkin mielenkiintoinen uutuus. Aitek tekee erkkarilinjoja ja uskon, että osuu niin kuin hinnallisesti tosi hyvin tähän, laadullisesti hinnallisesti tosi hyvin Suomen markkinaan. Joo, Aitek on hyvin mielenkiintoinen kanssa. Niin sieltä löytyy erkkarivalmistaminen löytyy 2 eri sarjaa. Löytyy Vega-sarja, sitten kun tarvitaan isoa kapasiteettia, ja sitten löytyy Tauro-sarjaa, semmoisen alle 300 yksikön päivävauhtiin, niin semmoista vähän pienempää linjastoa löytyy kansasta, löytyy yksittäiset koneet, putulointia ja hot melttia sun muuta, löytyy peruskoneita, listasahaukseen löytyy vehkeitä ja kuivikkeen täyttöön löytyy laitteita. Ja yksi tosi mielenkiintoinen heidän tuote on tämmöinen kuivahiomakone, eli ei tarvitse veren kanssa ollenkaan läträtä, että hio tavallaan kuivana ja ei ole, käytiin katsomassakin se paikan päällä, niin ei se kyllä pölytäkään ollenkaan. Se oli tosi hyvä imujärjestelmä ja kaikki siinä. Ja tehokas kahden. Todella ripeä, tehokas, kaksipäinen hiomakone, 30 metriä minuutissa pääsee vauhteihin sinne. Ja näistä lisää tosiaan meidän sieltä löytyy myös pesukoneet, että saadaan siitäkin semmoinen valmis paketti sitten toimitettua. Ja tähän erkkariin liittyen, niin kun tässä on tätä töhnää tässä takana ja muuta, ja mehän ollaan tosi iso toimija myös tuossa eristyslasibisneksessä, niin koneiden kanssa, niin kuin tämä Aitekki, ollut Forelli ja muuta. Sitten on neljäntenä, onkin alumiinipuolen, on tällainen, toki tekee puupuolen juttukin, mutta meidän fokus on tämmöinen MTI Engineering Ranskasta. Joo, se on myös hyvin mielenkiintoinen, että sielläkin käytiin tutustumassa ja tosi vaikuttava oli tämmöinen nelipäinen kulmapuristi, eli puristaa kerralla kokonaisen karmin kasa, että oven tekijälle tai luukun tekijälle tai missään vaan ketään sitten puristamalla tekee liitoksia, niin sillä saa läpimenoa ja sitten ihan murto-osan
versus yksipäinen puristi, että tosi vaikuttavia linjoja. Niitäkin pystyy räätälöimään ihan tarpeen mukaan, että olkaa vaan yhteyksissä, niin katsotaan sopiva vaihtoehto teille. Et tässä hiukan tämmöistä insinöörijuttua tänään, mutta katsokaa hei tuolta meidän nettisivuilta tai noista linkeistä, se niin on mielenkiintoisia. Heikki sitten tulevat paikan päälle esittelee tai lähdetään sitten ehtaalla katsoa ja tutustua niihin asioihin. Kiitoksia. Kiitoksia. Palaamme taas. Kiitos. Moi moi! Moi moi!